Talvisodan ihmeeksi kutsutaan sitä, kun vuonna 1939 marraskuun lopussa Neuvostoliiton hyökkäys ei johtanutkaan Suomen sortumiseen. 105 päivää pieni Suomi taisteli, kesti materiaalisesti valtavan ylivoimaisen puna-armeijan vyörytystä ja pystyi kuin pystyykin turvaamaan itsenäisyytensä. Talvisodan ihmeestä ei puhuttu välittömästi sodan jälkeen tai sen aikanakaan tietenkään, vaan kyseessä on termi, joka syntyi oikeastaan osana suomalaista itseymmärrystä, kun alettiin selittää sitä, mitä talvisodassa oikein tapahtui, tai ainakin mitä osaltaan haluttiin ymmärtää siitä ja millä tavalla haluttiin ymmärtää sitä, mitä oli tapahtunut. Mutta talvisodan ihme oli tosiasia. Suomi selvisi taistelusta, joka vaikutti täysin ylivoimaiselta ja turvasi itsenäisyytensä. Mitkä olivat seikat sen takana? Seuraavaksi käyn niitä läpi. Suomalaisessa, varsinkin arkipäiväisessä ymmärryksessä talvisodan tapahtumista hyvin usein ylikorostetaan sitä, että se olisi tämä niin sanottu talvisodan ihme. Se olisi yksi ollut suomalaisista kiinni. Todellisuudessa tilanne on sellainen, että tietystikin ilman suomalaisten toimintakykyä ja halua ja nimenomaan sitä kuuluisaa suomalaista sisua, niin tietenkään ei olisi ollut mitenkään mahdollista saavuttaa torjuntavoittoa Neuvostoliitosta. Mutta tämän ohella oli koko joukko tekijöitä, jotka mahdollistivat sen. Voisi sanoa, että suomalaisilla oli halu ja toimintakyky, mutta tietyt olosuhteet, tietyt meistä riippumattomat tekijät vaikuttivat siihen, että tämä asia, joka vaikutti ennen sotaa ja sodan alkaessa ihmeeltä, olikin itse asiassa sellainen, joka oli täysin saavutettavissa. Se vaati epäinhimillisiä ponnisteluita, voimien ponnistamista äärimmillensä, mutta varsinaisesti se ei kuitenkaan aivan ihme ollut. Neuvostoliitolla oli nimittäin koko joukko virheitä taustalla. Neuvostoliitto oli myös todellisuudessa sangen varautumaton tällaiseen sotaan. Toisaalta me emme olleet niin yksin kuin usein mielikuvissa väitetään. Me saimme verrattain paljon apua ulkomailta ja toisaalta apua oltiin myös luvattu. Ja lisäksi kansainvälinen tilanne kehittyi siihen suuntaan, että se pelasi tilannetta siihen suuntaan, että sodan jatkaminen oli Neuvostoliiton näkökulmasta entistä kannattamattomampaa. Vilkaistaanpa ensimmäisenä Suomen vahvuuksia. Mitä suomalaiset tekivät oikein? Mitä vahvuuksia meillä oli? Ensinnäkin sota yhdisti Suomen. Parisenkymmentä vuotta aikaisemmin käydystä sisällissodasta huolimatta ja poliittisista haasteista huolimatta suomalaiset yhdistyivät taistelemaan hyökkäystä vastaan. Tämä oli kriittisen tärkeää. Neuvostoliittolaisessa propagandassahan esitettiin, kuinka puna-armeija on menossa vapauttamaan Suomen työväestön, mutta mitään uutta sisällissotaa ei hyökkäyksen takia alkanut, vaan suomalaiset taistelivat yhtenäisenä Neuvostoliiton hyökkäystä vastaan. Suomalaiset taistelivat elämäntavan, kodin ja tulevaisuuden puolesta. Itse asiassa tästä on akateemista tutkimusta, jota on myös Suomessakin tehty, että sotilaat, jotka uskovat, että kyse on tulevien sukupolvien puolustamisesta, tulevaisuuden puolesta taistelemisesta, ovat valmiita huomattavasti suurempiin uhrauksiin kuin sotilaat, jotka taistelevat jostain muusta syystä. Siksi historiasta löytyy koko joukko esimerkkejä, jossa puolustussotaa käyvä taho, joka on kokenut taistelemansa elämäntapansa, mutta myöskin lastensa tulevaisuuden puolesta, kykenee sellaisiin suorituksiin, joita ei olisi välttämättä pitänyt ennen sotaa mahdollisenakaan. Toisaalta sitten, vaikka suomalainen varustus oli hyvin puutteellinen ja erityisesti raskaasta kalustosta oli vakavaa pulaa, niin suomalaisilla oli ylivoimainen kyky liikkua ja taistella talvisissa olosuhteissa. Tämä liikkuvuus oli kriittisen tärkeä, koska sillä, että voitiin keskittää joukkoja tarpeelliselle alueelle, voitiin minimoida osaltansa Neuvostoliiton murhaavan miesylivoiman vaikutusta. Suomalaisilla oli nimenomaan tällaiseen jalkaväen taisteluun, liikkuvan taisteluun sopiva varustus sekä kyky huoltaa myös joukkoja vaativissa oloissa. Tosin talvisodasta on muistettava se, että oikeastaan noin niin kuin sodankäynnin tavan näkökulmasta käytiin kahta erilaista sotaa. Karjalan kannaksella suomalaiset puolustautuivat vahvasti linnoitetuissa asemissa
tai sanotaan näin, että verrattain vahvasti linnoitetuissa asemissa, sota ei ollut liikkuva. Mutta siitä kun lähdetään pohjoiseen, niin se muuttui vähitellen todelliseksi korpisodaksi, jossa nimenomaan kyky liikkua tiettömässä maastossa, kyky toimia talvisissa olosuhteissa ja muissa oli kriittisen tärkeä. Suomalaiset usein myös taistelivat alueilla, jotka jos nyt eivät juuri ne alueet olleet tuttuja, niin ainakin se ympäristö ja luonto oli tuttuja. Suomalaiset pystyivät hyödyntämään sääoloja niin omaksi hyväksensä ja ne olosuhteet, jotka haittasivat, niin neuvostoliittolaisten toimintaa mahdollistivat suomalaisten toimintaa. Eli esimerkiksi vaikkapa vaikeat sääolot eivät estäneet suksilla liikkuvien joukkojen toimintaa, mutta saattoivat esimerkiksi estää täysin Neuvostoliiton ilmavoimien toiminnan, joka oli rajattunut lyhyen päivänvalon aikaan sekä hyvin sääolosuhteisiin. Suomalaiset joukot oli myös koulutettu verrattain hyvin. Suojeluskuntaorganisaatiolla oli tässä merkittävä rooli. Ja sodanjohto oli tyypillisesti taitavaa. Mutta tässäkin on sellainen myytti, että Mannerheimia pidetään erityisen taitavana sotapäällikkönä. Hän oli toki kyllä strategina aivan mainio, mutta voisi sanoa, että sotapäällikkönä, mikä muuten ei ole ainutlaatuinen asia kuuluisen sotapäällikköjen historiassa, Mannerheim oli taitava valitsemaan ympärillensä sopivat miehet johtamaan sitten sitä taistelutoimintaa ja suunnittelemaan sitten strategian vaatimia toimenpiteitä. Ja toisaalta Suomi, joka tiesi tilanteen, oli varautunut taistelemaan nimenomaan Neuvostoliittoa vastaan. Notti-taktiikka, joka oli kansainvälisestikin kuuluisa taktiikka sittemmin, niin kehitettiin 1930-luvun alussa, jolloin tiedettiin, mihin suuntaan puna-armeija on kehittymässä. Notti-taktiikalla tarkoitetaan sitä, että kun tiettömällä tai heikolla tieverkostolla varustetut vihollisjoukot lähtevät etenemään, niin niistä tulee väistämättä hyvin pitkiä ajoneuvokolonnia. Tällainen voidaan pysäyttää, koska sinne kärkeen voidaan laittaa sitten sellainen määrä joukkoja, että saavutetaan paikallinen ylivoima, pysäyttää vihollisen eteneminen, sen jälkeen katkoa tämän pitkä kolonna pienempiin osa-alueisiin, eristää ne toisistaan ja niin sanotusti motti kerrallaan sitten purkaa siitä ne. Motti-taktiikka toimi erinomaisen hyvin talvisissa olosuhteissa Neuvostoliiton mekanisoituja joukkoja vastaan, mutta tästä on huomioitava se, että tämä oli nimenomaan talvisodan kontekstissa. Kun aikanaan jatkosodassa taisteltiin, niin Neuvostoliitto oli jo paremmin varustautunut ja toimintakykyisempi myös talviympäristössä, silloin vastaavaa etua enää ei saavutettu. Mutta tämä motti-taktiikka ja kyky liikkua erämaissa, jossa vihollinen ei pystynyt liikkumaan, mahdollisti sen, että Suomi pystyi toisinaan jopa paikallisesti saavuttamaan ylivoiman. Eli huolimatta siitä, että neuvostoarmeija oli valtavasti vahvempi, niin se ei välttämättä kuitenkaan päässyt sitä määrällistä ylivoimansa hyödyntämään. Sotahistoriastahan näitä esimerkkejä on aina Termopylän taistelusta alkaen, että valtava ylivoima ei välttämättä takaa sitä, että sitä pystyisi hyödyntämään, jos vastustaja huomioi sitten ympäristön olosuhteet ja valitsee taistelupaikkansa oikein. Toisaalta sitten Suomella oli pieni tykistö, mutta tehokkuudessaan ja tarkkuudessaan se oli aivan ylivertainen. Itse asiassa tykistön käyttö oli Suomessa tuossa vaiheessa maailman parasta. Meillä oli myöskin tehokas radiotiedustelu. Suomi oli jo radioteknologian merkittävä maa tuossakin vaiheessa. Vaikka meillä ei moderneja hävittäjiä ollutkaan kuin kourallinen, ne saatiin hyvään käyttöön ja niin edelleen. Eli se kalusto, mitä Suomella oli, pystyttiin ottamaan huomattavan tehokkaasti käyttöön. Paperilla Neuvostoliiton ylivoima oli aivan murskaava. Puna-armeijan vahvuus oli aivan omaa luokkaansa ja erityisesti kaluston määrissä ero oli huima. Panssarivaunuja ja lentokoneita oli aivan valtavasti. Mutta monelta osin voidaan sanoa, että puna-armeija vuonna 1939 oli paperitiikeri. Neuvostoliitto myös syyllistyi virheisiin, hyvin vakaviin virheisiin. No, nämä eivät ole tässä missä erityisessä tärkeysjärjestyksessä, mutta aloitan kuitenkin tuosta ensimmäisestä. Propaganda epäonnistui tyystin ja se lähinnä haittasi sotatoimia. No miksi näin voidaan sanoa? No, tilanne oli sellainen, että Neuvostoliiton propaganda Suomen osalta ei herättänyt minkäänlaista
Niin, minkälaista kaikua? Neuvostoliiton väitteet, mitä propagandassa levitettiin Suomen tilanteesta, eivät olleet uskottavia edes Suomen poliittisen johdon vastustajien näkökulmasta. Toisaalta neuvostopropaganda, joka markkinoi sotilaille sotaa tällaisena, voisin sanoa nykykielenä, melkeinpä rauhanturvaoperaationa, jossa mennään pelastamaan työväenluokka valkolahtareilta ja vastassa ovat riemuitsevat työväestön joukot, niin tämähän tuudetti sitten sotilaat sellaisiin tunnelmiin, jotka olivat aivan toista kuin mitä siellä sitten vastassa oli. Sen sijaan, että siellä oli maa, joka oli sisällissodassa tai sisällissodan partaalla, vastassa olikin maa, joka taisteli yhtenäisesti puna-armeijaa vastaan. Neuvostopropaganda käytännössä siis haittasi omien asevoimien todellisen tilannekuvan muodostamista sekä myöskin heikensi tosiasiallisesti kenties joukkojen moraalia. Toisaalta sitten tämä mekanisoitu armeija, jonka piti olla ylivoimainen, niin se oli täysin riippuvainen tieverkostosta. Tuon aikaisen puna-armeijan kalusto ei ollut toimivaa, niin syvässä lumihangissa tai metsäalueella tarvittiin aukeita alueita, teitä, jotta pystyttiin taistelemaan sillä tavalla, miten puna-armeija oli valmistautunut taistelemaan. Ja tämä sitten rajoitti joukkojen toimintakykyä. Tieverkosto rajoitti sitä, missä puna-armeija pystyy liikkumaan, missä se pystyy taistelemaan ja niin edelleen. Vaikeat sääolosuhteet ja pimeys haittasivat lentotoimintaa. Eli sitä valtavaa panssarikalustoa ei saatu siinä määrin tehokkaaseen käyttöön, kun olisi sodan toivottu, eikä toisaalta sitten niin se murhaava ilmaylivoima, se ei mahdollistanut sellaisia maasotatoimia, siis joukkokeskityksiä vastaan hyökkäyksiä, joihin ehkä oltaisiin paremmissa sääoloissa pystytty. Toisaalta sitten neuvostojoukkojen koulutustaso oli verrattain heikko. Se oli varautunut taistelemaan erityyppisissä olosuhteissa, erityyppistä vastustajaa vastaan. Ja varustautuminen oli talvisiin erämaaolosuhteisiin kurjaa. Vaatetus oli huonolaatuista, hyviä talvivaatteita oli liian vähän. Toisaalta sitten esimerkiksi joukoilla ei juurikaan ollut tai käytännössä ollenkaan suksia, eikä joukkoja oltu koulutettu hiihtotoimiin. Joskin sodan edetessä joillakin alueilla paikallinen upseeristo sitten tarttui toimeen. Mutta sotilaiden koulutus talviolosuhteissa toimimiseen oli todella huonoa ja varustuspuutteellista. Tämä johti siihen, että osaltaan koulutuksen puutteen, osaltaan varusteiden puutteiden takia merkittävä määrä puna-armeijan sotilaista kärsi vakavista paleltumista ja jopa paleltui hengiltäkin. Ja samoissa olosuhteissa, joissa suomalaiset sotilaat pystyivät toimimaan verrattain hyvin, monelta osin puna-armeijan joukkojen toimintakyky lamaantui. Toisaalta sitten nämä pätevän upseeriston puute, jonka taustalla oli Stalinin vainot, joissa oli menehtynyt kokeneimmista upseereista suurin osa, niin tarkoitti sitä, että puna-armeijan joukkoja johtivat upseerit, joilla ei ollut kokemusta isoista operaatioista. Stalinin vainoissa oli päättänyt päivänsä suurin osa Venäjän sisällissodan sankareista, samoin myöskin kunnianhimoisimmista pisimmälle uralla edenneistä puna-armeijan upseereista. Huomattava osa oli surmattu tai lähetetty vankileireille. Itse asiassa mennään sinne pataljonatason johtoon, niin siitä ylöspäin suurin osa puna-armeijan upseereista oli joutunut Stalinin vainojen puhdistusten kohteeksi. Käytännössä poliittinen luotettavuus, sellainen kyllä herra asenne olivat tärkeimpiä kuin ammattitaito ja sotilaalliset taidot ja sitten sellaiset ominaisuudet, mitä tahansa järkevää sotilasorganisaatio pitää hyvänä, kunnianhimo, aloitekyky, kyky itsenäiseen toimintaan ja päätöksentekoon. Nämä olivat vaarallisia piirteitä Stalinin ajan Neuvostoliitossa 30-luvulla. Toisin sanoen, upseeristo oli kokematonta, epäpätevää, aloitekyvytöntä ja odotti määräyksiä ylemmiltä portailta, koska toisenlainen toiminta olisi voinut tulla hengenvaarallista. Tilanteessa, joka olikin yllättävä vastustajaa vastaan, joka ei toiminutkaan niin kuin uskottiin, niin tällainen tilanne heikensi puna-armeijan toimintakykyä alemmalla tasolla aivan valtavasti. Puna-armeija oli myös varautunut lyhyeen sotaan, mikä osaltaan selittää siis tätä talvivarustusten puutetta,
jos homman nimi oli se, että parissa viikossa Helsinkiin, niin joukot ovat kaupungin majoituksessa aika nopeasti ja lyhyitä operaatioita, puhdistusoperaatioita voidaan sitten tehdä kasarmioloista, ei siinä mitään. Eli varustusta ehkä olisi ollut saatavilla, jos oltaisiin suunniteltu toisenlaista sotaa. Mutta tämä oli ongelmana sitten. Huolto ei myöskään toiminut. Puna-armeijan joukkojen ruokahuolto oli Suomen verrattuna huonoa ja talvisissa olosuhteissa, joissa sotilaiden energiankulutus on aivan valtavaa normaaliin nähden, tälläkin oli oma merkittävä vaikutuksensa. Lyhyen sotaan varustautuminen tarkoitti sitä, että Neuvostoliiton piti improvisoida sodan kulu edetessä niin toimintaansa ja rakentaa huoltoorganisaatio, joka oli puutteellisesti varautunut tilanteeseen. Toisaalta sitten taistelutaktiikat olivat hyvin kurjia. Puna-armeija käytti niin sanottuja ihmisaaltohyökkäyksiä, jossa vain sotilaita lähetetään massiivisessa määrin kohti vihollisia asemia. Nämä olivat tuhoisia. Kaatuneina sotilaina suomalaisten ja puna-armeijan tappiosuhde on joidenkin arvioiden mukaan jopa 1:8, 1:9. Se on yksi rajuimmista tappiosuhteista, mitä sodankäynnin historiasta niin modernilta ajalta tiedetään. Tällaiset murhaavat hyökkäykset aiheuttivat valtavia tappioita, lamauttivat puna-armeijan toimintakykyä ja heikensivät joukkojen moraalia. Muutenkin puna-armeija lähti sotaan taistellen tavoilla, jotka olivat soveltumattomia olosuhteisiin ja tarkoitettu toisenlaisiin tilanteisiin, toisenlaisia vihollisia vastaan. Taustalla oli erittäin vakava Suomen aliarviointi ja vakava yliarviointi omasta toimintakyvystä. Toisaalta tämä kaikki tapahtui kansainvälisessä kontekstissa. Suomeen virtasi merkittävästi materiaaliapua erityisesti Ruotsista. Sieltä saatiin esimerkiksi kipeästi kaivattuja lentokoneita, joilla oli merkittävä rooli ilmapuolustuksessa, ja 10 000 vapaaehtoista. Muualtakin virtasi vapaaehtoisia, toki pienempinä määrinä, mutta Suomen saama sympatia oli yksiselitteistä. Maailman myötätunto oli Suomen puolella. Päivä päivältä sota alkoi asettaa Neuvostoliiton yhä pahempaan ja huonompaan valoon. Siitä oli tullut tällainen PR-katastrofi, jossa nimenomaan pieni ja sitkeä Suomi taisteli suurta ja voimakasta Neuvostoliittoa vastaan, ja maailman huomio kiinnittyi tähän. Huomionarvoissa on se, että talvisotaahan käytiin toisen maailmansodan aikana hetkenä, jolloin missään muualla ei ollut laajoja taisteluita. Puola oli nujerrettu ja suurvallat valmistautuivat sotaan ja pientä kähinnää oli siellä sun täällä, mutta varsinaisissa laajoissa sotatoimissa talvisota oli maailman huomion keskipisteenä, Helsinki täynnänsä kansainvälisten tietotoimistojen ja sanomalehtien toimittajia ja tiedot taistelutapahtumista levisivät hetkessä ympäri maailmaa. Ja tämä oli Neuvostoliitolle sellainen tila, että mitä kauemmin sota jatkuu, sen ikävämmäksi se uhkaa käydä ja näyttäytyä. Ja tilanne alkoi mennä siihen suuntaan, että Britannia ja Ranska olivat valmiita asettumaan Suomea tukemaan. Neuvostoliiton näkökulmasta, vaikka tämän avun saapuminen oli kaikkea muuta kuin varmaa, ja missä parhassakin tapauksessa se ei olisi välttämättä kovin nopeasti ehtinyt, niin tällainen suurvaltasota suuren näkökulman kannalta oli Moskovan kannalta aivan sietämätön vaihtoehto. Moskova oli valmistautumassa sotaan nimenomaan Saksaa vastaan. Saksa oli se ykkösuhka huolimatta Molotov-Ribbentrop-sopimuksesta, jonka myötä Suomi tarjoltiin hopealautasella Neuvostoliiton illallispöytään. Niin huolimatta tästä Neuvostoliitossa tiedettiin, että Saksa on se ykkösuhka Britannian ja Ranskan osalta, pitää välttää sotaan joutumista. No, tässä tilanteessa sitten molemmille osapuolille alkoi näyttäytyä kompromissi mahdolliselle. Neuvostoliittohan tosiasiallisesti rauhanehoissa pakotti Suomen hyväksymään hyvin samankaltaisia asioita kuin mitä siltä oltiin ennen sotaa vaadittu. Neuvostoliitto ei halunnut ottaa tätä suurvaltasodan riskiä. Neuvostoliitto ei myöskään tiennyt, että maaliskuussa 1940 Suomen puolustus oli aivan murtumisen partaalla. Se ei tiennyt myöskään sitä, että kriittiset sotatarvikkeet olivat loppumassa. Neuvostoliiton näkökulmasta Suomi oli taistellut vastaan, torjunut hyökkäyksen jälkeen, eikä voinut tietää kauanko se jatkuu. Maaliskuusta eteenpäin
olisi pian alkanut kelirikkokausi, mikä vielä sitten olisi mekanisoitujen joukkojen käyttöä vaikeuttanut entisestään. Britannian ja Ranskan sekaantuminen ajan kuluessa näytti yhä todennäköisemmältä, joten Neuvostoliitolle tällainen poliittinen ratkaisu muuttuikin täysin mahdolliseksi. Toisaalta Suomen näkökulmasta tämä Britannian ja Ranskan apu, sen pyyteettömyys ensinnäkin herätti kysymyksiä. Toisaalta se, että miten tämä apu tulisi ja milloin se tulisi, jos se ylipäätään tulisi. Tieto siitä, että puolustuskannaksella on romahtamisen partaalla. Pystytäänkö taistelemaan kyllin kauan? Pystytäänkö luottamaan länsivaltoihin? Joten kipeä ratkaisu, Neuvostoliiton sanelemien ehtojen hyväksyntä, oli Suomen näkökulmasta oikeastaan ainoa vaihtoehto. Riskinä oli se, että jos oltaisiin jääty odottamaan länsivaltojen apua, niin puolustus olisi saattanut romahtaa ja maalis-huhtikuussa puna-armeijan vyöryä kohti Helsinkiä. Ja jos näin olisi käynyt, niin olisi erittäin epätodennäköistä, että siinä vaiheessa enää olisi länsivalloilta ollut odotettavissa yhtään mitään merkityksellistä apua, kun sielläkin kuitenkin taustalla yksi keskeisistä syistä oli myös Pohjois-Ruotsin malmikenttien varmistaminen niin, että ne eivät päädy tukemaan Saksan sotatoimia. Ja näin maaliskuussa 1940 talvisota päättyy Suomen näkökulmasta ehdottomasti torjuntavoittoon, Neuvostoliiton näkökulmasta jonkinmoiseen hampaat irvessä hyväksyttävään, tyydyttävään lopputulokseen, mutta maailman ja suomalaisten näkökulmasta kyseessä oli todellakin ihme. Pieni ja sitkeä Suomi oli lyönyt taistelussa Neuvostoliiton, joka oli maailman yksi mahtavimmista sotilasvoimista, lyönyt siinä mielessä, että onnistunut estämään sotilaallisen valloituksen ja näin pelastanut maamme itsenäisyyden.